No niin, mulla onkin tässä alkuvalmistelut tehty ja nyt minä kyllä sytytän kynttilän tämän päivän kunniaksi. Mulle on tulossa miesvieraita ja se on niin harvinaista, että nyt sitä juhlistetaan kynttilällä. Noin. Mulla on broilerin koivet uunissa ja salaatin kastikkeet on jääkaapissa ja salaatti on tekemättä ja se lähtee sillä lailla alkuun, että ensin pestään aineet, tarvikkeet. Noin. Mitä nyt? Niin se on nyt ihan pikkusen heikko. Kun on kuulemma niin kuin terveellisempiä kun näitä ulkolaisia tomaatteja syödään ja yleensäkin käytetään, niin ne pitäisi ensin pestä. Kesä on niin ihanaa aikaa, kun saa ihan omaa kotimaista ruokaa. Se on värikästä ja terveellistä ja puhdasta ja paljon vitamiinia ja kaikkea hyvää. Noin. Erityisesti kaikki vihreä on niin C-vitamiinipitoista ja paprikat erityisesti ja kaalit, monenlaiset kaalit. On ruusukaalia ja on parsakaalia ja sitten on tätä ihanaa hyvää suomalaista keräkaalia. Kaikesta saa vaikka minkälaista ruokaa. Välillä vähän mielikuvitusta kyllä tarvii, kun ruokatarvikekaappi on tyhjä ja sitten on tehtävä vaan siitä, mitä sattuu olemaan. Noin. Laitetaan nyt ensin tähän salaattiin vaikka tätä ihan omaa vihreätä. Useasti mä laitan kyllä ton musiikin soimaan taustalle, mutta nyt ei ole oikein semmoista tunnetta, että viittis niin mitään renkutuksia laittaa, kun on niin juhlallinen olo. Noin. Nämä väritkin tekee ihan onnelliseksi ja iloiseksi. Nämä on niin ihania aineita. Sitten laitetaan sinne vähän paprikaa. Paprikat ja tomaatit kuuluu kaikki salaattiin. Joku sanoo, että tulee vähän paprikat vähän niin kuin suuhun takaisin, mutta jos siltä tuntuu, niin sitten täytyy vaan vähän vähemmän laittaa niitä paprikoita ja korvata se jollain muulla punaisella. Noin, jätetään tuohon vähän koristeeksikin vihreitä sitten lautaselle. Noin. Tää on sitä C-vitamiinipommia, tää paprika. Ja erityisesti ikäihmisen pitäisi kuitenkin niin kuin näistä vitamiinipuolista, niin erityisesti C-vitamiinia, D:tä. Ne on tärkeitä vitamiinia meille kaikille. D-vitamiini imeytyy parhaiten, kun siihen liittää vähän jotain öljyä. Hyvää kasviöljyä, on rypsiöljyä ja auringonkukkaöljyä ja tietysti sitten on tää oliiviöljy, mutta mä itse ainakin niin kuin tykkään näistä kotimaisista raaka-aineista. Täytyy tässä kertoa teille ihan, että näistä mun miesvieraista, kuinka hauskasti meille kävi, kun siitä on nyt just vuosi aikaa, kun tapasimme. Ja me oltiin tuossa lähibaarissa
jokainen ruokalauta sen vieressä ja jokainen tietysti omassa pöydässänsä niin kuin suomalaiset yleensä. Ja sitten tämä Antti-poika, joka oli oikein semmoinen, sanoisinko tämmöinen rohkea ja reipas, niin oli katsellut meitä kaikkea kolmea siinä, ja vähän tullut siihen ajatuksiin, että mitäs me kaikki tässä nyt sitten omissa pöydissämme siirrytään samaan pöytään ja syödään yhdessä, niin meillä on paljon hauskempaa. Ja kuinka ollakaan, niin siitä tämä meidän kolmiodraama lähti. Me ollaan nyt kerran kuussa kokoonnuttu, milloin kenenkin kotona, ja laitettu niitä ihania ruokia, mitä kukakin on osannut ja halunnut. Ja yksi meistä tykkää kalasta ja toinen kanasta ja tietysti miehet tykkää kaikki pihvistä. Pihviä kyllä syödään harvemmin, mutta kala- ja kanaruuat kyllä tekee kauppansa. Noin, ja mitäs siihen vielä laitetaan? Laitettaisiko vähän kaalia? Kaali on niin hyvä raaka-aine moneen paikkaan. Noin. Tästä täytyy tehdä hyvin hienoja siivuja, muuten ne ei ole kivat tuolla seassa. Kaaliakin on niin monenlaista, että niin kuin sanottu, niin ruusukaalitkin on aivan ihania. Useinhan niitä on niin kuin joulun aikaan, niin kuin joulukinkun kanssa ja siellähän ne on niin kuin kukkaset lautasella sitten. Noin. Sitten vähän sipulia vielä. Kaikki eivät kyllä sipulista tykkää, mutta tämä porukka tykkää. Valkosipuliahan me ei näin tapaamispäivänä paljon harrasteta, että sattuneesta syystä. Henki saa tuoksahtaa sillä raikkaalle eikä vaan pelkälle sipulille. Noin. Tää antaa väriä tonne salaattiin ihan niin kuin tomaatti ja paprikakin, ja sehän on sitä silmäniloa silloin. Noin. Rupee näyttää ihan hyvältä jo. Ja sitten taas vähän vihreitä väliin. Niin, vielä siitä kokoontumisista niin piti sanoma niin, että me aina välillä sitten pelataan korttia yhdessä ja kuunnellaan musiikkia ja ratkotaan ristisanatehtäviä ja kaikkea sellaista. Ja ihan jos totta puhun, niin joskus kyllä lotrataan viiniinkin kanssa. Mutta ei paljon, mutta vähän. Se on semmoinen tullut tavaksi, että vaan sillä lailla varovasti näitä väkeviä. Noin. Sitten vähän sekoitellaan. Se vaatii kyllä vielä vähän punaista lisää joukkoon. Ja yksi tomaatti vielä.
Noin. Ja sitten ajattelin tehdä vielä tämmöiset kukkaset näille lautasille, niin on vähän silmäniloa sielläkin. Pienet koristeet. Ja toinen vielä. Ei maas, kyllä ne taitaa sieltä ihan just tulla. Ei tässä ole muuta kuin pöydän siivoaminen jäljellä ja sitten katetaan nämä. No niin, nyt minä laitan tähän vähän valmiiksi annosta pöytään ja kaverit saa sitten itse ihan laittaa lisää, jos tykkäävät. Jälkiruokaakin tänään on ihania hedelmiä ja vähän jäätelöä kylkeen. Noin. Laitanpa ton kukkasenkin vielä tohon. Tähänkin annokseen. Noin, hyvä. Kyllä on ihanat värit ja täällä tuoksuukin niin hyvälle. Se on toi punasipuli, kun sieltä antaa semmoisen hyvän säväyksen. Noin. No nyt siellä soi ovikello. Kai mun täytyy mennä avaamaan ja kaikki ei tullut nyt vielä ihan valmiiksi, mutta kohta lisää.